Näitä tulvoa on tähän. Tuolla Syväla. Jaa, se on tuolla, ihan tuolla. Siinä on vielä eri hirvi sitten. Joo, Tuli tästä yli. Joo, tästä tuli yli jo. Katoppa, tää on oikein reilun kokoinen. Ihan hyvän kokoinen, joo. Joo. No tämähän tuossa hevosen pentin taas. Korpinit tuli näin Tuossa mä olin tuossa. Tästä semmonen 70 metriä. Niin, se on kun rukkana on siinä ampuvoiko. Ei, kyllä minun rukkaset pitäisi olla tää. No kenenkäs tuo? Tämmönen hieno rukka. Ei oo minun. Se oli merkkirukkana. Onneksi. Joo. On. Ei oo minun rukkaset on tuolla. Eikö sulla ole semmosia? Kyllä vaan. Kyllä. Ois antanut tulla vähän. No niin. Se meni niin puskaan. Ei se olisi mennyt tuohon heti. Pakko oli päästä. Mutta onko tää koira eessä ollut? Oulu. Se kyllä koira oli ihan Varmaan, lähellä. mutta koira eessä on toinen. Toinenkin, se on 2 hirveä. Eikö se lehmästä puhuu? Joo. Koira meni jo tuonne rantaan. Ei, se on lehmän perä. Joo. Todennäköisesti lähti uimaan. Mä soitin Lankisille, sillä on, mutta se sitten tuo Lindeqvistin mitään se huomenna pitäisi soittaa tuolla muuralla. Joo, mutta ei kun kysytäänpäs ensin sitten se paikallisia Hannula ja Hanniselari. Hyvä. Lankisella Joo. oli yksi ja sillä oli toinen tulossa. Saatiin pois tämän täältä. Joo. Niistä hoituu yhdistys. Eihän sitä paljon. Eihän sitä paljon mitään. No eihän tästä pitkän ottaa. Eikö se pitäisi olla kiinni silloin? Pitääkö ne olla kiinni vai? Sitten aamulla on tällaista liikettä kulmassa. Eikö se ole vaikea ottaa kiinni? Se on taas. Kun liikettä aina se jää. Mukaan ne saattaa olla. Niin, täällä puolet mennyt jo. Hyvä maisto. Onko se juomakelpoista? Kyllä. Niin sillä monesti Kopperista ja Minulla on varmistin pois ja mulla on varmistin pois ja mä tähtäsin. Ja kekeillä on tuossa Pasirajalla on iso sormi. Niin, kyllä se varmaan näin. Se totuus on. Näin. Plus vähän muuta. Niin. Tuonne jää ne lehmät tänne. Joo, siellä on pasoja.